No niin, nyt tultiin Suomen puolelle ja tässä kun rupeaa sitä Kilpisjärvi lähestyä, niin rupeaa tulee ruskaakin paljon enemmän. Että tuolla muualla ei oikein ollut, mutta täällä nyt sitten on oikein nätti ruska jo. Justiin lähdössä käymään vähän Salkalla järvellä, vai mitä? Tämä on tämmönen yöreissukin tehdä vihdoin tällään syyskuussa. Joo, ja kohtuu lämminkin, kun yleensä ollaan talvella, niin silloinhan on tosi kylmää. Pimeydessä liikkuminenkin, niin on tässä joku oma hohtoonsa. Tämmösiä jänniä yöreissuja. Käytiin vähän tulistelemassa siinä ja tehtiin smooreja ja vähän reposiakin näkyy. Joo, aika himmeitä, mutta kyllähän näistä sai ihan hienoja kuvia. Sai vähän rauhassakin olla, kun se on jos revontulia hirveästi loimuttaa taivaalla, niin sitten ei oikein muuta kerkeä tehdä. Meillä on nyt Kilpisjärveltä kohti Yllästä ja on kyllä tosi hienoa. No joo, heinäkuussa kun ajeltiin tuolta Norjasta tänne Suomen puolelle, niin oli vaan masentunut. Nyt on vaan enemmän innoissaan, kun Norjan puolella ei oikein ollut ruskaa. Mä laitan tuohon ylös linkkiä, niin voi käydä tuon Norja-videon siitä katsomassa. Viime yö tässä taivaskeron niin kuin, tai tässä hotellipallaksen parkkipaikalla. Ja on nyt vuorokauden verran odoteltu, että keli paranee. Nyt tuli ihan kiva keli, niin mennään katsomaan. On kyllä tosi nätti ruska jo täälläkin. Enna meni jo eiltä kuvailee. Täällä se pro-kamera kuvaa ja vetää kahdella kameralla. Pitäisikö meidän Henna seuraavassa yöpaikassa katsoa, jos päästäisiin vähän kylmähoitoa ottaan sun pohkeille? Niin se voisi olla ihan jees. Nekin heräisi henkiin vihdoin. Jep. Melkeinpä vuorokausi on laaltu autossa ja odotettu, että sadeen loppuu, niin nyt vihdoin loppuu ja tultiin tänne taivaskerolle kävelee.
En nyt vihti tuota koko kierrosta mennä, kun yleensä meillä menee semmonen 6-7 tuntia, kun kierretään se. Mm. Ja nyt kun on ruska, niin varmaan menee vielä kauemmin, kun kuvataan niin paljon, niin me ollaan yli puolen yö vasta sitten takaisin autolla. Tyydytään nyt tähän vähän se käppäilemään. No joo, nyt ei ole kuin muutama päivä jäljellä enää tätä meidän reissua, niin pitää sitten tarkasti valita, että missä käy poikkeamassa. Niin näette sitten kohta vähän myöhemmin, että mihin päädytään. Täällä on tosiaan kiva poiketa samalla, kun käy tuon taivaskerron kiertämässä. Ja huomenna mennään vielä yhteen paikkaan, mikä on tässä lähellä. Tultiin viime yö tuossa punaisella hiekalla. Drone omille teilleen. Tultiin kiertämään tää Särkitunturin reitti. Aurinkokin rupes paistaa. Välillä meillekin aurinko paistaa. Särkitunturi on kyllä tosi hieno paikka. Hieno mennä alaskin täältä, että nämä maisemat näkyy. Täältä olisi kyllä ihan hieno revontulia pongailla. No joo, täältä näkee niin kuin joka suunta. Että ainoa, että ei ole niin kuin mitään taukopaikkaa täällä päällä, mutta tuossa vähän alempana on, niin siinäkin voisi tulistella ja odotella reposia. Ei ollut ehkä paras kenkävalinta tänne, kun mä laitoin paljasjalkakengät, niin mennään pikkasen tuntua noi kivet, kun ne on aika teräviä. Hyvä, ettei ole läpi vielä mennyt mikään. Tultiin nyt tänne Äkäslompoloon. Täällä on melko viileet, että ja onko melkein nollassa lämpötilaa. Suunnataan sitten meidän yöpaikkaan. On kyllä makeat. Vau. Wow. Oli käytyä vähän kuvailemassa aamuaurinkoa tässä Kesänkijärven parkkiksella. Niin nätti käydä ja palata nyt takaisin lämpöiseen autoon. Oli kyllä kiva usma tossa. Tämä on viimeistä päivää tällä roadtripillä. Nyt lähdetään kiertämään toi meidän lempipolku tuolta. Varkaan. Täällä ollaan taas, että alle 2 kuukautta viime kerrasta. Ja on hieman eri väritys nyt tällä kertaa. Lempipolulle taas menossa. Varkaan kuru. Se on vaan. Mietittiin vähän, että tultaisiin ehkä illaksi tähän revontulia pongaille. Täällä on ruvennut ruska jo loppumaan, kun noin lehet on ruvennut tippuun ja
Ei ole niin komia näköistä mitä Kilpisjärvellä. No ei, äsken varisi niinku lehdet tuosta yhdestä puusta melkein kaikki tämä eteen. Näin nämä meidän reissut menee. Ennakuva aina kahdella kameralla. Välillä ne on mullakin ne molemmat ja koko ajan vaihtuu. Hei, anteeksi. Mitähän te oikein mahdatte täällä kuvata? Tässä on oravalla rappuset. Oravan rappuset. Että jos vaan kääpää. On kyllä oravan rappuset. On tullut tämmönen. Tätä ei kesällä ollut vielä. Onpa kiva. Tervetuloa luontoseikkailujen eväskorneriin. Mitäs täältä löytyy tänään? Täällähän on vettä. Näkkäriä. Pähkinöitä. Smoothie. Ja välipala keksi. Näillä mennään tänään. Me and my buddy, happy as always. Seuraavaksi ollaankin menossa täällä Pirunkurun lenkillä. Joo, lähdettiin nyt viimeisen illan kunniaksi kiertään tätä ja katsotaan, kello on jo 7, että miten keretään huipulle, ennen kuin aurinko laskee. Nyt rupeaa vähän ruskaltakin jo näyttää, on kyllä pirun nättiä, punaista ruskaa ja sitten kun on vesipisaroita vielä tuossa pinnassa, niin on kyllä nätti. Kuin nätti on piru? No, näin nätti. Ja me melkein kerettiin auringonlaskua kattoon, mutta vähän oli jo mennyt tonne horisontin taakse. Mut oikein nättiä. Sitten on tärkeää pakata reppu oikein. Elikkä alimmainen tuote sieltä ja kaikki on tällä tunturissa levällä. Kuka on pakannut? Jää mysteeriksi. Äkäs lompula opittiin. Saatiin vähän seikkailuakin tähän iltaan, kun tää aina virhe lähtee niinku reissu päivän viimeisenä iltana. Vielä kiireellä niin nousee johonkin huipulle. Miten nyt kävikään? Ensin jotain pikkupolkua ylös. Me ollaan yleensäkin menty jotain pikkupolkua ylös, mutta mentiin tonne päälle äkkiä auringonlaskua kuvaahan ja
sitten katsottiin, että ei me kyllä ennen täällä olla oltu. Sitten ihmetään, että missä se polku on. Niin tultiin tuolta ihan tuhottoman kaukaa tuolta korkealta tuota kivikkoa alas ja nyt löydettiin polku. Täällä rupesi ihan kunnolla loimuttaa ja nyt tuli ihan tarpeeksi pimeätäkin, että näkeykin taivaalla jotain. Mennään nyt tuonne kodalle kattoo, jos siellä vähän lämmittelisi ja söisi jotain. Se on hienot revontulet kyllä nyt täällä pidunkurussa. Mä oon nuotiolla ja tämmöset täällä päällä. Kalastaako se vai mitä se tekee? Se on joku kovasti nykiä. Se on ihan kaksin käsin pitää kiinni. Katsotaan, jos videon loppuun saisi vähän saalista. Vielä vähän käydä kuvailemassa tuossa, kun näin hienoa keliä ja ei oikein malttanut lähteä ajelemaan kotia kohti. On ollut kyllä tosi mukava kuvailla täällä Lapissa nyt tätä videoa. Kiva, kun oot kattonut tänne saakka. Reissu on nyt tullut päätökseen ja lähdetään ajelemaan kohti kotiin. Kerro tuonne kommentteihin, että mitkä on sun ruskareissukohteita, että tänä vuonna meillä oli tämmöiset kohteet. Kiitos, kun katsoit tämän video ja ei muuta kuin seuraaviin seikkailuihin. Moikka! Moi moi! Noita värejä! Punaista, vihreätä, sinistä, ruskeata. Mitä näitä on? On kyllä, ei että, on kyllä nättiä. Oi Olli, on kyllä.